Mun nimeni on Hasse Karlsson ja mä ajattelin tarttua tähän tilaisuuteen kanssa ja kertoa muutama sana Vaconista. Eli olen Vaconilla töissä. Katsotaan pääsenkö nyt tässä alkuun. Sitten noin. Eli Vaconhan on niinku yritys, joka valmistaa taajuusmuuttajia. Eli Vacon ett företag som tillverkar frekvensomformare. Olen tässä kerännyt muutama slaidia, eli yhteensä 257 tärkeää kalvoa, ja mä ajattelin, että mä voisin käydä ne tässä tarkasti läpi. Eli jag har samlat ihop de viktigaste sliderna om Vacon, det är 257 stycken. Och tanken är att jag går igenom dem här ganska kort. Tai sitten ei. Eli Vacon yrityksenä me ollaan yritys, joka valmistaa taajuusmuuttajia. Taajuusmuuttaja on tuote, millä säädetään sähkömoottoreiden pyörimisnopeutta. Ja me ollaan vaasalainen yritys, perustettu vuonna 1993. Ja me toimitaan tänä päivänä maailmanlaajuisesti niin, että meillä on myynti 27 maassa. Meillä on partneri- ja jakeluverkosto noin 100 maassa yhteensä. Ja me ollaan Helsingin pörssissä listattu yritys. Tehtaita meillä on periaatteessa myös ympäri maailmaa. Päätoimipaikka on Vaasa, missä nyt ollaan tiedoksi. Ja sitten on myös tehtaita Kiinassa, USAssa, Italiassa ja Intiassa. Ja taajuusmuuttaja on tuote, millä säädetään tehokkaasti moottorin pyörimisnopeutta. Eli voidaan säätää silloin, kun ei tarvita pumppausjärjestelmässä niin paljon vettä tai ilmaa puhallinkäytössä tai muissa teollisuuden prosesseissa, niin silloin voidaan säätää sen pumpun, puhaltimen, koneen pyörimisnopeutta alas. Ja sillä säästetään sitten energiaa. Se on niinku tämmöinen yhteenvetona, mitä taajuusmuuttaja tekee. Sitten tulee joukko muita hienoja etuja tietenkin kaupan päälle. Mutta tämä, mitä taajuusmuuttaja tekee, on, että se muuttaa sähköä niinku eri muodosta toiseen. Eli jos meillä on tavallaan tuulivoima, niin voidaan katsoa, että se on sama prosessi kuin meillä on sähkömoottorissa, se on vain, että se toimii toisin päin. Eli tässä potkuria tai turbiinia pyöritetään tuulella ja sitten jarrutetaan generaattorilla ja se energia, mitä saadaan generaattorista, syötetään verkkoon. Tai jos meillä on aurinkopaneeli, niin sen tuottama tasasähkö muutetaan vaihtosähköksi ja syötetään takaisin verkkoon. Eli suhteellisen niin kuin yksinkertaista niin kuin perustekniikkaa, teknologiaa. Meillä on, niin kuin mä sanoin, jo maailmanlaajuinen verkosto. Meillä on maailmanlaajuisia partnereita, isoja partnereita, tunnettuja nimiä, jotka edustavat kautta käyttävät meidän tuotteita. Ja me ollaan yritetty myös kvantifioida ja jollain tavalla kertoa, muuttaa se niinku ymmärrettäväksi luvuiksi, että minkälaisia säästöpotentiaaleja voidaan saavuttaa taajuusmuuttajalla. Ja yleisesti tämä yleinen keskiarvo, mitä on yleisesti käytössä alalla, on, että keskimäärin noin 30% säästöihin päästään hyvin niinku yleisesti. On, riippuu sovelluksesta, riippuu sitten käyttökohteesta, että mikä se todellinen säästö on, mutta keskimäärin tämmöinen 30% säästöpotentiaali on hyvin realistinen. Ja tavallaan sillä periaatteella ollaan myös laskettu, että Vaconin taajuusmuuttajilla, eli kun katsotaan ne tuotteet, mitä Vacon on toimittanut maailmalle, niin niillä tuotteilla säästetään noin 44 terawattituntia sähköenergia vuosittain. No, tämä on vähän ehkä vaikea hahmottaa, tämä 44 terawattituntia.
Ja se voidaan muuttaa päästöiksi tai se voidaan muuttaa johonkin toiseen arvoon. Tässä on käytetty tämmöinen, pyritty laskemaan, että mikä olisi niinku sen vastaavan, montako ydinreaktoria tarvittaisiin tuottamaan sama energiamäärä vuosi. No siinä tuli taas hyvä. Puolet Suomen vuosittaisesta sähkökulutuksesta. Joo, erittäin hyvä vertailukohta sekin. Ja samalla näillä meidän tuotteilla myös tavallaan tuotetaan energia, ja noin 18 terawattituntia on arvio siitä. Eli silloin kun ne käytetään tuulivoima aurinkosovelluksissa. Ja nämä yhteenlaskettuna tuottaa ja johtaa aikamoisiin energiasäästöihin myös ja päästövähennyksiin. Okei, tämä oli lyhyt yhteenveto Vaconista. Ei ollut tarkoitus puhua siitä. 250 kalvoa jää näyttämättä. Eli hypätään seuraavaan puheenvuoroon, oikeaan puheenvuoroon.